Joensuun Viadia-keskus rantakylässä, Venetie 10. Siellä tapahtuu tämä ruokajako, kaupan ylijäämäruokien jako, eli tämä entinen kauppakiinteistö. Siva oli tässä viimeksi, eli ihan hyvät isot tilat, mitkä nyt ei ole hirveästi käytössä tietysti korona-aikaan. Tässä on tätä entistä kauppatilaa, nykyinen tämmöinen kahvio kautta. Siellä on biljardipöytää, on tietokonetta, on erilaisia jumppalaitteita ja näin päin pois. Hyvä vetää vaikka jotain kerhoja tai semmosia. Ja sitten meillä on kirppari myöskin siellä, eli ihan tuommoinen normaali kirpparitavaraa. Ihmiset voi sinne tuua ja pienessä tilassa on tosi paljon tuota tavaraa kyllä siellä kirpparilla. Löytyy kenkää, löytyy huivia, on verhoja, vaatteita, kenkiä, no kengät sanoi jo, niin. Ja pienelektroniikkaa, pelivälineitä, ihan kaikkea löytyy tuolta, tulkaahan kahtomaan, ketkä vaan pääsee. Tässä on sitten tätä kaupasta tullutta ylijäämä ruokaa, eli sitä tulee kaiken kaikkiaan yli 20 kaupasta Joensuun alueelta, tästä Ylämylly, Reijola, taitaa Hammaslahdestakin osittain tulla, ja leipää tulee monesti aivan hillittömät määrät. Sitä menee kyllä sitten jakoon. Vähän sinne sun tänne on lähiötalolle ja noihin hyväntekeväisyyskahviloihin ja semmosiin. Tässä on meidän taukotilat. Oikein mukava taukotila takapiha. Eli tää on tää lastauslaiturin puoli ja tämmönen. Täällä minä on tuota maanantaisi aina vapaaehtoistyössä jakamassa kasseja tarvitseville. Tervetuloa!